Stefan, mitä sä teet? Irrota sokkaa. Noniin. Mitä sieltä löytyy? P Motorsport proudly presents laitteet paskana. Miten sä oot hajottanut? Etuvetoakseli. Tsekkaa. Näytä sitä. Sehän meni ihan komeasti rullalle. Joo, ja sit kun kattoo, niin Onks täällä lisää on damagea? apurunko ottanut vähän hittiä. Täällä. Tetarin sisäpää on syönyt tän. Tripodi on syönyt tän paskaks. No, muuta matkalla huomattua. Alapallo, väliä. No niin, sit mennään tänne päin. Täällä on vetarin toinen pää. Paskana. Ja sitten jostain syystä myös tää napa venähti tälleen. Tää iskari alapää kiinnitys. Että näillä mennään. Mitä seuraavaksi? Ford on hyvä auto. Mitä seuraavaksi? No jatketaan purkamista ja katsotaan mitä muuta on rikki.